Tervetuloa. Tänään meillä on luonto ja ympäristö teemana ja mä ajattelen, että kahta tehtävätyyppiä tänään treenattaisiin. Katsoiko joku? No onko se ykitesti, kertominen ja sitten mielipide puhuminen? Ei ollut, joo, ei ollut mielipide, vaan dialogi, mutta mä ajattelin, että joo. Ja nyt sun kohdalla, niin aina voi tehdä tehtävät helpommalla tavalla ja sitten voi tehdä vaikeammalla tavalla, niin nyt sä voit haastaa vähän itseäsi ja yrittää taas nostaa sitä tasoa entisestään. Mutta joo, kertominen on yksi ja sitten dialogi. Eli siellä YKI-testissä on 4 tehtävätyyppiä ja sä mainitsit ton mielipide ja sitten on vielä ne tilannetehtävät, eli ne on niitä reagointitehtäviä. Mutta tänään keskitytään kertominen, storytelling ja sitten dialogi. Ja mä ajattelen, että me otetaan ihan nyt heti tähän alkuun täältä yksi dialogi. Tämä dialogi 2, koska mä saan tämän nyt täältä hyvin auki. Mm-hmm. Eli mennäänkin Metsähallitukseen. Sä haluat nyt mennä kalastamaan, mutta sulla ei ole kalastuslupaa. Ja sä soitat ja kysyt tästä asiasta. Niin voit katsoa tätä tekstiä. Onko tässä jotakin, mistä sä haluat kysyä? No kaikki vaikuttaa selvää. Joo, alright. Sitten laitetaan toi dialogi. Metsähallitus, miten voin auttaa? No moi, Sergei Sedenikov tässä. Haluaisin hakea kalastuslupaa. Onko se hyvä paikka, että mä soitin sulle? Onko se oikein paikka? Voitteko sinä antaa mulle kalastuslupaa? Joo, kyllä. Missä päin aiot kalastaa? No, haluaisin kalastaa Tampereen lähellä, eli Tammerkoski-jokella tai jossakin viereistä järveillä. Ahaa. Luvan hinta riippuu myös siitä, missä tarkoituksessa kalastat ja millä välineellä. Aha, no en muista hyvä sana suomeksi, mutta mulla on vain tavallinen kalavälineitä, eli ei ole jotakin verkkoa tai jotakin muuta. Virkistyskalastuslupa yhteen vesistöön on noin 63 euroa vuosi, mutta sitten tarvitaan viehelupa erikseen. Samoin hinta riippuu kalastajan iästä. Tämä on aika monimutkainen prosessi näin puhelimessa, mutta luvat saa kyllä ostettua netistä. Aha, se on hyvä idea, jos mä voin tarkistaa sen netistä. Mikä on osoite, jos mä haluaisin tehdä sen itse netistä? Esimerkiksi, voinko maksaa verkkopankista? Esimerkiksi kalastusluvat.net on ihan hyvä osoite. Sieltä näkee, mitkä välineet ovat maksullisia. Onkiminen ja talvella pilkkiminen eivät vaadi lupaa. Oho, kiitos infosta. Se kuuluista hyvältä. Kiitos. Hyvä. Mitä ajattelet? Olisiko tämä ollut riittävän hyvä dialogi, jos olisi ollut YKI-testi? No saman taso kuin YKI-testissä. Mutta en muista, mikä on kalastusvälineitä, koska mä en kalasta ja en tiedä hyvä sanoa. En usko, että se haittaa. Eli koska sä sanoit tässä, että en muista hyvää sanaa, se voi olla ihan, siis voi olla, että minä en muista sitä hyvää sanoa, että sä sanot sen ihan hyvin. Sä voit sanoa, en nyt muista ihan tarkkaa sanaa siitä, mutta mulla on vaan tavalliset kalastusvälineet. Se on ihan hyvin sanottu. Ja se on niin kuin mato onki.
mato-onki olisi se, että mulla on vain mato-onki, taikka sitten, sitten jos on virveli tai jos on joku muu, mutta ei tarvitse 100% olla kaikkia. Tärkeintä on, että sä niin kuin ymmärsit, mitä hän sanoi, ja sä reagoit siihen oikealla tavalla. Ja siellä ykitestissä oli, eikö niin, siellä oli aina 20 sekuntia, 25 sekuntia, tässä lukee siellä, kuinka paljon siellä on sitä aikaa. No sitten otetaan täältä vähän kertomisen tehtäviä, ja nyt jos Tuhyn ja Teli haluatte myös ottaa kertomisen, niin voitte ihan rauhassa katsoa tästä, että jos haluatte kokeilla, koska tämän tehtävän voi tehdä helpolla tavalla tai sitten voi tehdä niin, että kertoo vähän enemmän ja käyttää vaikeampia sanoja, niin tässä on nyt 3 kertomisen tehtävää. Ja sä voit, Sergei, katsoa, mikä sua näistä kertomisen tehtävistä kiinnostaa. No, mulla on tämä idea, että mä tykkään asumisesta pienessä kaupungissa, vaikka iso kaupunki on niin suuri, että se on niin pelottava minulle, koska paljon ihmisiä ympärillä ja paljon ongelmia ja kaikki on niin nopeasti ja vuorovaikutus on niin vaikea isossa kaupungissa. Minusta, että mun nykyään paikka, missä mä asun, se on paras minulle. Mä muutuin tässä noin 3 vuotta sitten ja nyt mä oon niin onnellinen ja niin onneksi, että sain tämän asunnon tässä Kangasalassa. Tässä on paljon metsä ja paljon järviä ympärillä ja kaikki on niin rauhallista ja sama aikana kaikki on niin lähellä. Esimerkiksi mun normaali työmatka on vain 15 minuuttia, eli tunnin vartan. Ja lähellä ja iso kauppakeskus on vain 2 minuuttia matkaa tästä mun talosta. Mutta kun mä asuin Helsingissä tai mun kotikaupungin Venäjällä, kaikki vaikuttivat niin kiireellinen, ja että en voi rentoutua hyvästi. Tunnen, että mulla on paljon stressi isossa kaupungissa. Sitten vain maaseudun on mun, niin kuin, mun seulun, eli my soul spirit. Sielunmaisema. Sielunmaisema. Kyllä, joo. Ja nyt kun mä yritin, sä puhut sen verran nopeasti ja sujuvasti, että en ihan kerkeä kirjoittaa kaikkea, mutta yritin tärkeimmät ottaa sieltä, että tunsin, että mulla on paljon stressiä siellä ja maaseutu tai ehkä pikkukaupunki. Joo, pikkukaupunki. Joo, se on hyvä sana. En voi, koska en keskinyt jotakin muut, että vain pieni kaupunki. Mutta kyllä. Pikkukaupunki on. Joo, pikkukaupunki. Kangasala on pikkukaupunki. Niin se on sellainen sielun maisema. Landscape of soul. Tai joku semmoinen, mikä niin kuin missä sä viihdyt hyvin. Joo, ja sä sanoit, että sä tykkäät pienessä kaupungissa asumisesta. Isot kaupungit pelottaa.
pelottaa minua, eli pelottavat minua, tai isot kaupungit ovat pelottavia, sä voit sanoa monella tavalla sen. Mm-hmm. Siellä on paljon ihmisiä, ongelmia, ja kaikki tapahtuu nopeasti, kaikki on hektistä. Mm-hmm. On paljon vuorovaikutusta, sun täytyy reagoida koko ajan, ja sun nykyinen asuinpaikkasi on sulle paras. Mm-hmm. Ja ootko sä kuullut, kaupungin nimi on Kangasala, mm-hmm. mutta oikeastihan se pitäisi sanoa niin kuin Kangasalalla, mm-hmm. mutta mä olen itse siitä ihan läheltä. Valkeakoski on mun lapsuuden kotikaupunki, mm-hmm. ja mä tiedän, miten paikalliset ihmiset puhuu, niin kaikki puhuu Kangasalla, mm-hmm. eli se vähän niin kuin lyhenee siitä. Joo, se on aika hauska. Joo, se on hauska. Se on varmaan jostakin historiasta mm-hmm. on totuttu sanoa sitä tällä tavalla. Ja on paljon metsää ja järviä ympärillä, ja kaikki on lähellä. Se on pikkukaupungissa parasta, koska kaikki mm-hmm. on tosi se on niin, lähellä. Niin kompaktia. Mm-hmm. En tarvitse valita, missä, mihin kaupakeskuksen kyllä. sä voit käydä täällä viikonlopulla, koska täällä on vain yksi. Kyllä. Joo, ei tarvitse miettiä sitä. Ja mm-hmm. iso kauppakeskus on vain 2 kilometrin päässä. Ja. Se on niin kuin se matkaetäisyys 2 kilometrin mm-hmm. päässä. Ja normityömatka, mä kirjoitin tähän, tämä on puhekieltä. Eli mun tavallinen työmatka. Normityömatka, normityöpäivä, normiruoka, se on niin kuin mitä sä normaalisti teet. Ja sitten, tuossa ei varmaan, tunsin koko ajan niin kuin stressiä taikka itseni vähän hermostuneeksi. Maaseutu ja pikkukaupunki on mun sielunmaisema. Joo, hyvä. Tuleeko tästä ajatuksia, kysymyksiä? Mutta mä en ymmärrä se aihe hyvin. Minun maisemani, eli sellainen landscape of your soul. Mikä on hyvä paikka sinulle? Okay. Do you have any place that is very good for you? Joo. Okay. Haluatko puhua? Joo, ehkä vähän. Puhu vähän ja Teli, mieti, jos voit puhua vähän, niin katsotaan, mitä tulee. Ole hyvä. Mielestäni minun maisemani on iso kaupunki, koska mä haluan mennä viheteen. Vihde kaupan ja is like entertain. Kaikki on lähellä myös mä tykkään käyttäminen auto ei julkista. Joo. Julkista käyttämistä. Liikennestä, joo. Joo, public traffic. Joo. Esimerkiksi New York kaupunki, koska se siellä on iso building iso talo. Joo, isoja rakennuksia, isoja taloja. Joo, isoja taloja. Mutta joskus mä silti haluan mennä luontoon.
London, joo. Ja New York kaupunkissa on iso puisto nimellä what the name I forgot. I put only X. No worries. Jossa on paljon puita. Ja järvetä. Järvi. Ajattelen, että New York kaupunkissa on monta ihmistä ja se on vilkaista. Hyvä. Joo. Vilkas, joo. Ja se sopii mulle. Joo, se on niinku tosi hyvä vastakohdat, eli teidän sielun maisemat tai teidän maisemat on hyvin erilaiset. Sä puhuit Thuhyn tosi hyvin, hienosti puhuit, että ihan rohkeasti vaan harjoittele, ei mitään hätää, koska nyt kun joka päivä, jos esimerkiksi yksi tarina harjoittelet puhumaan, sä saat rohkeutta siihen puhumiseen. Niin ei ole mitään hätää. Haluuks Teli vielä lopuksi kokeilla? Kello on 6. Mä yritän, mutta eikä vähän lause. Joo, ei haittaa. Se voi olla aina step by step, se voi olla vähän kerrallaan. Sano vaan, ole hyvä. Mitä onko semmos minun maisemani? Kyllä, joo. Eli se joku paikka, jota sä rakastat tai joka sopii sinulle? Mielestäni mun maisemani on. Mä tukään molempia. Mä haluan asua pieni kaupunki ja iso kaupunki myös. Koska pieni kaupunki on rauhallista. Ja iso kaupunki on onnellista, koska kaikki on mahdollista siellä. Esimerkiksi isoja kaupoja ja yrityksissä. Hyvä. Ihan hyvä yrityksiä. Kaikki on mahdollista. On. En isoin kaupunki, mitä haluat. Joo. Voit tehdä, mitä haluat. Joo. Itse on kaikki taudellista. Toi oli hyvä sana, palvelut. Kaikki palvelut ovat lähellä. Hyvä. Haluatko lisätä vielä jotain? Eikä. Joo, te olette ihan liian vaatimat. Koska ihan hienosti voitte puhua. Tosi hyvä. Kiitos. Kiitos Teli myös. Ja tässä mä ajattelen, nyt mä kysyn Sergei sulta vielä lopuksi, lopetetaan ihan kohta, mutta mitä sä ajattelet, kun Teli kertoo nyt, että on niin kuin, pieni kaupunki on hyvä ja iso kaupunki on hyvä, niin onko joku fraasi, mitä Teli voisi käyttää tässä? Onko se tasa-arvoinen? No, hyvä idea. Joo, mutta ei. Mä tarkoitin sellaista, ootte kuulleet sellaista, kun niinku on molemmissa kaupungeissa tai molemmissa vaihtoehdoissa on niinku hyvät puolet ja huonot puolet. Eli siellä on niinku
Mä tykkään... No, mä kuulen sen, mutta en nyt en muista, mikä fraasi oli. Joo, mutta se on ihan hyvä, jos sä vertailet. Että joo, että, niin, mun mielestä on, on hyvä asua maalla, hiljaisessa paikassa. Siellä on omat hyvät puolensa, mutta kaupungissa. Ja jos on, on iso kaupunki, niin siellä kaikki palvelut ovat lähellä. Ja niin kuin Thuhyn sanoi, niin julkinen liikenne. Mä tykkään käyttää julkista liikennettä. Ja siellä on molemmissa vaihtoehdossa on hyvät puolensa. No joo, joo. Joo. Hyvä. Tässä tämän kerran tehtävät ja sitten mä ajattelen, että ensi viikolla katsotaan sitten tota mielipideopinion ja sitten nämä reagointitilannetehtävät. Eli YKI-testissä on 4 tehtävätyyppiä, niin reagointi on normaalisti aika kiva. Ne ovat lyhyitä, nopeita tilanteita ja sitten toi mielipideopinion, se on se, mitä täytyy myös harjoitella. Eli tämä, mitä nyt tänään treenasimme, oli kertominen ja dialogi. Ja sitten ensi viikolla, jos tulette, niin treenataan mielipidettä ja tilannetehtäviä. Ja ei tarvitse ajatella sitä, että se voi olla ihan vain sellaista yleistä treeniä, mutta sitten jos olet menossa, jos Thuhyn ja Teli olette menossa YKI-testiin, niin sitten se auttaa myös siihen, että opit tietämään tehtäviä. Sergeiltä saadaan hyviä esimerkkejä, kun sä olet jo spesialisti näissä. Hyvä. Anteeksi, missä mä löydän.